Weber, välitämme. Pienet lohkeamat ja halkeamat takan tulipesässä saa korjattua vaivattomasti Weber Fire Repair tulenkestävällä korjausmassalla. Lämmitä takkaa päivää kahta aiemmin ennen korjaustöihin ryhtymistäsi, koska korjausmassa sitoutuu nopeammin haalealla pinnalla. Puhdista vauriokohdat huolellisesti tuhkasta ja irtoaineksesta esimerkiksi teräsharjan avulla. Poista pöly tai tuhka pölynimurilla tai harjalla, jonka jälkeen puhdista paikattava alue vielä kostealla sienellä tai kankaalla. Vauriokohdan tulee olla hieman kostea ennen paikkaustyön aloittamista. Pienen määrän jauhetta voi sekoittaa vaikka puhtaalla puutikulla puhtaaseen veteen tuotekortin ohjeen mukaisesti. Voit tehdä sekoituksen myös muurauskauhan tai akkuporakoneeseen kiinnitetyn vispilän avulla. Sekoitusvälineiden ja astioiden on oltava ehdottomasti puhtaita, sillä sementti, kalkki, rakennuspöly ynnä muut sellaiset epäpuhtaudet pieninäkin määrinä pilaavat massan. Sekoita tahnamaiseksi massaksi. Massa on käyttövalmista heti sekoituksen jälkeen. Vauriokohdan on oltava hieman kostea, joten muista kostuttaa paikattava alue ennen paikkaamista vaikka kostealla sienellä. Levitä massa tiiviiksi kerrokseksi vauriokohtaan teräs- tai kumilastalla painaen. Kertatäyttöpaksuus saa olla maksimissaan 10 milliä. Massa alkaa jäykistyä noin 10-30 minuutin kuluessa ämpärissä, jolloin voit lisätä siihen tilkan vettä ja sekoittaa. Puolen litran vesimäärää yhtä 2 kilon pussia kohden ei saa kuitenkaan ylittää. Avoimessa astiassa massa säilyy noin tunnin ja tiiviin kannen alla noin viikon. Anna paikkausten kuivua vähintään 3 vuorokautta ennen tulisijan lämmitystä. Tee ensimmäinen lämmitys varovasti pienellä tulella. Massan lopullinen sitoutuminen tapahtuu tulisijaa lämmitettäessä. Tulenkestävä korjausmassa soveltuu puulämmitteisten takkojen, kiukaiden, leivinuunien ja liesien sekä muurattujen pihagrillien tulipesien pienten halkeamien, lohkeamien ja kolojen paikkaukseen. Massan lämmönkesto on plus 1300 celsiusastetta. Weber Fire Repairin löydät muun muassa hyvin varustetuista rautakaupoista pakattuna käteviin 2 kilon pusseihin. Weber, välitämme.